Hei, mullakin on tää plasmakutteri. Olisit tänne heti sanonut. Paljon mieluummin sitä käytän. Ai saatana. Noni, siinä Isaac Clark tästä kuolemansa. This one's still alive, bring him here. Se olisikin ollut, jos niinku ajatellaan tällaista niinku yllätyksellisyyttä pelissä, niin se olisikin, kun Isaac olisi kuollut heti tässä ensimmäisen muutaman minuutina. Aika. On muuten aika tommonen... No, sanotaanko nyt, että aika naurettavan näköinen toi kuosi tolla. Mm. Tota nyt, James Bond pahiksen näköinen tyyppi. No joo. Joo, eli siis kakkosen aikana toi, tai ykkösen jälkeen, niin Isaac oli jonkin sortin hypnoosissa ja se auttoi tekemään noita markkereita tolle Unito-logisteille muistaakseni, jotenkin näin se meni. Niin sen takia kaikki haluaa nyt sitten tota sen apua. Että toiset haluaa, että se tekisi niitä markkereita ja toinen on sitten, että tuhottaisi niitä markkereita. Että. Joo. Se on näissä unitologeisteissa, niin se on jännä juttu, että ne on niin hulluna siihen, että pitää tuota, muuttua nekroksi ja menettää henkensä, mutta sitten nämä johtajat sun muut tämmöiset, niin miksei ne ei heti itse tee sitä samaa sillä, että päästäisi niitten näistä ihmeaivoituksista aikaisemmin eroon. Yep. Okei, eli siitäkin selvittiin. Hmm. Aha! Oh shit. Sanan mukaisesti. Oi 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 oi! Elää tuu! Äläkää tuuko! No taas siitä, satana. Huomaa, että Hela oli mennyt ihan automaattisesti ton cutscenein aikana. Ui saatana! Ui! Ui! Tuo on just kun kuumottavaa, kun ne kuolemisenkin tai päät tai mikä tahansa raajalle irti, niin silti tulee päälle vielä. No, olisi aika hienoa ollut katkaista jakso tuossa, niin, tai no en minä tiedä mitä mä editoinnin aikana teen, mutta tota, mutta olisi aika hienoa katkaista jakso just tommoseen niinku jäätävän cliffhangerin, niinku, mikä tulee just ton Kutskenen jälkeen, niin, tai mikä tulisi ennen Kutskeneen siinä, niin. Eli näköjään nyt nää nekromorfit täällä rupes sikiämään, kun toi ilmeisesti tuolla posahti, vai mikä se ikinä olikaan, että. Onkos meillä vissiin on tuota Kinesis-moduulia kuitenkaan vielä? No ei vielä ilmeisesti, ne tulee varmaan myöhemmin tässä pelissä. Meillä on Kinesis. Onko? On. What the fuck, mistä? Niin sulla oli ohjaaja, mutta niin tota. No niin, nythän tästä pelistä vasta tuli kivaa. Mistä tuo Kinesis tuli siis? Pitää olla tähtäys päälle ja sitten joku nappi. Just tämä vai? Joo. Joo, sitten no oli se on se FM ja mulla. Nytpä. Et kun mulla tuli toi niinku tommonen välähdys tossa. Ai niin, ja mä voin vaihtaa tuon niinku tänne vaaka- ja pystysuoran kanssa tuota. Näin. Pystyt palailee pätkittäin. Jep. Katsii varmaan lyö yhdessä, jos tulee monster. Niin. Monster. Kuten todennäköisesti. Uuhui!
sieltähän sitä rupes hoppaamaan. Saataiskohan tällä kinetismoduulilla? Tossa on top. Oh, no niin, tällä mä heitän ensimmäistä vastaan tulevaa päähän. Ensimmäistä vastaan tulevaa. Vielä! No niin. Ei onnistunut ihan niinku trömmitys. Ei! Aika hyvin osuva. Joo. Varsinkin nää special necromorphit, mitkä tuota täällä. Paniikis unohdin, että mistä napista käytetään tota sitä stassista. Mistä se oli? Siinä on sulle Y-stä ja silleen, että jo tähtää, mutta... Mä en tiedä, että onko se toi sama mikä tekee sit ton... Nappaa tuon kiinni. Kinesikselle on mun mielestä oma nappulansa, mutta... No. Suosittelen kokeilemaan myös näppäimistöllä, niin se olisi helpompi. Totta. Tää ei loppujen lopuksi ole mikään kovin vaikea käyttöä, niin miten näppäimistöllä. Niin, kiireellä tähtääminen on kuitenkin aina... Aina... Tarke. Joo. Vaikka en olekaan mikään tota PC Master Race... PC-palvoja, mutta niinku... Silti. Kyllä mä olin itse niin, jos mä tämmösiä first person shooterit pelaan, niin mä pelaan ne PC:llä tai tämmöset shooterit. Joo, kyllä se first person shooterit melkein on PC:llä pelattava, se on kyllä ihan totta. Pitäis muuten päästä reidaan pian, että sais lisää paukkuja tähän. Loppuu lipahtiin nopeesti. Ja, siellä juoksi jotakin. Nainen huusi, kuulinko minä damselin distress. Täältä taitaa kuulua itseasiassa aika paljonkin tuota kaupistuneita ääniä. Ja, täällä on valkkoutu. Jaha, kauppa ilmeisesti. Se olisi ihmeellistä, jos täällä ei kaikki nekrot kimppu. Mistä vetoo, että toi lähtee? Joo! Minähän sanoin! Mikä makkara silloin kädessä? Hyviä makkaroita. Minähän sanoin. Meikäläisellä on inventaario täynnä. Häh? Meikäläisellä on inventaario täynnä. Mitä helvettiä? Haluatko helpat? No, kiitoksia. Voisin olla... Voisin tarvita. Pystynkään mä tiputtaa näitä. Drop, kyllä. Joo. No. Noin. That's better. Mahtuuko sulle? Inventory full. Okei, no mä voin sitten ottaa ne, jos... No, ota mukaan. Me joudutaan kuitenkin jossain vaiheessa, jos joutuu, niin... Tulee tilanne, niin... Tää on niin Terminaattori-fiilis tässä. Niin, mistä tulee nekroja? Se on ihan varma kohta. Tuolla! Pysy kaukana. Jaha, takaakin tulee. Oh. Siellä tulee lisää! Jaha. Run, Forest! Tää on kyllä just niin haapanpaisto tää Dead Spacesista, kuten aina tulee johonkin hyppää selkähän tyyliin nää. Joo. Ja nyt ollaan niinku sillä intensiivisellä osastolla tästä pelistä. Se on myös tän pelin suola tää, että... Niin. Sä aineet oot turvassa, että aina voi takapäin yllättää joku... Takapäin tulla kummo, niin ruotsalainen konsana. Kyllä. Jee. Yeah. Vitsi kun toi inventaari on koko ajan täynnä. No, enpä valita, kun se on kuitenkin parannusesineitä täynnä, niin... Seuraava. Dark you. Se on just kun tulee tämmösiä yksittäisiä nekromorfeja, niin eihän tässä on mitään.
Mutta kun sitten tulee semmos kirjoittaja porukka. Kun ne tulee vittu gängillä, niin... Kyllä. Jaha, terve! Jaha! No niin, tääkin oli ehtaa Dead Spacea, että katotta hyppää yhtäkkiä tyyppi kaula. No niin. Tähän menee epäilyttävä. Kohta tulee ovesta ulos. Just silleen, haistakaa vittu, meillä on täällä porukkaa tulossa. Okei. Okay. Haistan paslen. Press. Mitä vittu? Meidän pitää vissiin saada tää juna tähän raiteelleen sen sillä kinesiksellä. Jaha. Kinesiksellä eli toisin sanoen se on meikäläisen... Se. Niin. No joo, no on mulla sitä sittenkin se. Se on niinku pitääkin. Hetkonen. Pitäisikö tää ykkönen saada, ykkösjuna saa liikkeelle jo, vai? Onkohan täällä joku tota... Ei, kato, joo, just toi. Nyt sitten vielä toi toinen vaunu tuolta, niin... Joo, mä hoidan sen. Mä hoidan. Meikäläinen täällä luuttailee kaappeja, mutta eihän mä mitään muuta mä tuun sinne kuitenkin nytten. Mä tuun sinne perässä. Joo. Meit sillä on niin paljon noita... Luuttailet kaappeja? Missä päin sä oot luuttailemassa kaappeja? Tuolla toisella puolella tätä huonetta on tommoset kaapit. Aha. Mutta sitä en tiedä, että... Rikkereikkö se justiin jonkun cutsceneen niin, että me et pääse enää. Vai... Jaha. No niin. Hypätäis kyytiin. Terve. Jaha. Ai niin, mutta käy luuttaa sen sinne kaapit. Oi! Jaha, terve. Tuleeko vielä? Huihii, selkään ottaa. Täynnä on meidän. Ja senkin. Täällä yritetään tyhjentää paikkoja. Niin. Röykkiä. Täällä ei niinku... No mitä helvetti? Tule tänne. Kohtaa minut kun mies. Saapahan ainakin parannusesineitä käytettyä, että tulee tilaa sitten jollekin muulle. No niin. Jos jotain positiivista tilanteesta pitää etsiä. Niin, pitää etsiä aina kaikista. Always see the bright side of life, vai mitenkin se menikin. Kyllä. Saikko jo kaiken? No, suurimman osan mitä mä pystyn ottamaan täältä, niin... No niin, no nyt mä sain kaikki mitä mä pystyn ottamaan. Joten nyt sisään. Junaaja menossa. Tuolla oli kyllä yksi huone, mitä mä en käynyt tutkimassa, mutta no... Niitä ei tosiaan... Ei muistaakseni tiedetä. Ei tainnu olla vielä ihan tosiaan... ...kippeä. Täällä tapahtuu. No niin, lähdetään tutkimaan tää asia. Näkö. Hei, pysytään kyykyssä näiden laatikoiden takana aina välillä, jos pystytään. Joo. Et peli on meidän paikka. Pitää käyttää hyväksi. Headshot. Aha. Pysytään kyykyssä kuitenkin. Se on just silleen, se melkein tietää tosta... Tää peli on kannusta. Se on suuri. Ja. Niin paljon kuin pystyy, niin... Nyt niin paljon kuin pyritään ja pystytään, niin yritetään pysyä kyykyssä. Joo. Se on parempi katsoa. Vihulaisen.
selkeästi rakennetaan. Ongelma on siinä, että tässä on tosiaan ne niin jylisevät musiikit ja nää niinku tuota hirveät kunnon taustamekkalat, niin mä en kuule kaikkea mitä sä sanot. Joo. Ei se mitään. En sano mitään. Hei! Run! Run forest! Joo. Nooo! Mitä vittua? Tossa okay. Ilmeisesti olis pitänyt vissiin keri... Tämä onpa kyllä mielenkiintoinen kohtaus. Now or never. Eli tähän... Aa, joo. No niin. Hyppäät vaan, menet vaan siihen niinkö juoksemalla ilmeisesti. Jaha. No mitä helvettä? Aha. Mitä vittua? Olisiko mun pitänyt painaa jotakin? Ilmeisesti. Kannattaa katsoa sitä ruutua. No niin. Ei, muista panna E-tä. No niin. Let's get the fuck out of there. Se on aina toi, mikä on toi punainen nappula tuolla oikeimman puolimmaisena ja se on se. Joo, mulla oli E niin. Se, mikä siinä tulee se nappula, niin... Action button vai mitä siinä lukeekö? Jaha. Carverilla on kanssa valokuvia. Isäkillä on emännästä ja Perkele. Danik, perkele. Ei me olla ystäviä, silleen. Minä en tuota... Carver ei halua olla Isaacin ystävä. Joo. Carver ei lähtenyt tähän saadakseen ystäviä, vaan hoitaakseen hommakotiin. Sam Fedor. Tämä oli siis chapter 2. Ei kun ykkönen, niin siinä äsken. Hey, look, joo. Mä en itse tiedä tosiaan, kuinka paljon chaptereita tässä on, mutta jos tässä on... Niin, mutta siis silleen... Ekassa ketsäkistä oli 12 chapteria ja kakkosessa on 15. Vois pistää sitä vielä paremmaksi sitten. En tiedä. Jaha, inventory is full. Ei jättä sitten mikään. Nyt mahtuu. Ei perkele, inventory is full. Mä teen tuota tyhjää, otan. Teen tyhjää tuota. Joo, mä luulen. Saat mun. No. Kuitenkin nuo paukut on tärkeä, se on helppo, mä oon järjestetty. Joo. Jostain syystä meidän audiotasojen levelit on vähän niinku aina välillä pomppii, että en kuule välillä sinun ollenkaan ja välillä taas kuulen sinut. No. Ehkä se on välillä saattaa olla siinä, että kun mä kuulen niin paljon tätä pelinää, niin jota mä joudun nyt kyllä säätämään taas. Että joo. Haluan kyllä säätää nää ihan oikeasti kuntoon. 10, 20, 30. Käykö nuo vaikka? Noin. Accept. Back. Noin. Connection interrupted. No niin, nyt. Siinä on vähän helapakkeja, jos haluat. Vittu! Ei jää nyt taakse. Ei jää jos... Ah vittu ne jää taakse, saatana. Se on positiivinen ongelma kyllä. No niin. Eikä mennä tän. Tuntuu vähän siltä, että ei niinku... Ah.
näköistä. No niin. Meidän pitää vissiin mennä tonne toiseen suuntaan. Joo, mä käyn tsekkaan tämmöistä vaan. Ei. Itselläkin on kyllä yleensä semmonen sairaus, että vaikka tietää, että mihin pitää mennä, niin aina jos menee joku toinen käytö johonkin toiseen suuntaan, niin pakko käydä heti. Joo, ei täällä ollut mitään. Okei. Okay. Hei, on täällä paukkuja. Onko? No, mie voi ottaa niitä valitettavasti. Paukkuja ja artifacting sign. Tiedä sitten, mitä se on. Artefakti. Mitä vittu? Artefakti? Jossakin mistä? Tuolla, siellä oli siellä nurkassa oli artefakti. Se on varmaan joku tämmönen collectible, että kun keräät kaikki, niin saat achievement. Niin. Saatko tää? Ja tommoset. No niin, täällä oli tää meidän mukava kaveri. Onks tää nyt sitten jonkin sortin hyperavaruus vai mikä? Joo. Wow. Ja boom. Siellä se meidän Lost Planet. Joo. Oho. Siellä. Oli sen lähellä. Lost Planetti. Niin. Ja toi oli vaan kuu. Transpondereet. Okei. Okay. No niin, nythän tää rupee tulemaan selville. Niin. Se oli just toi niin 200 vuotta sitten, niin kuin tuossa sanottiin, niin oli se tapahtuma siellä. Niin, että ne on jäänyt niin kuin leijumaan sinne. Ilmeisesti. Tuollahan on tommonen iskipuran näköinen. Fuck! No niin, eihän tässä voi käydä. Pitääks meidän lähteä täältä ja nopeesti? Muu! Onne! Raikka. No niin. Nyt meillä saatana alkoi antaa mulle näitä saatana ohjeet täällä. No justiin perusjuttu, että vaikka muuten oli jotain hengen parissa, niin sit joku rupee käskyttämään, niin siitä tulee heti ongelma, että mitä sä mulle annat käskyjä? Mitä sä mulle alat aukoo päätä? No sori, jos mä tiedän näistä jutuista vähän liikaa oikeesti. Mitä täällä tapahtuu? Jaha. No voi vittu. Jaha. Hienoa.